Niin, hei taas, hei taas. Tänään lähdemme taas Elonan ihmeelliseen maailmaan. Vanhalla hahmollamme. Niin, viimeksi jäämme Derfiin. Likaisten varasten valtakuntaan. Kaupungeissa on välillä erilaisia kiltoja, joihin voi liittyä esimerkiksi varasten kilta. Mutta meillä ei vielä ole mahdollisuuksia siihen liittyä. Esim. Tämä tehtävä vaatisi olematta maksamatta veroja 4 kuukauteen, joka antaa meille rikollistaatuksen, joka puolestaan pistää vartijat meidän kimppuun. Mutta ei siitä sen enempää. Joten käykäämme katsomassa vähän myymälää. Mutta heillä on jutut kesken, joten jätämme heidät rauhaan. Pelissä on myöskin nukkumon mekaniikka. Ja mitä paremmissa sängyissä sinä nukut, niin sitä paremmat bonukset mahdollisesti saat siitä. Ei. En halua tilaa viihdykettä nyt tällä hetkellä. Joten valitsemme vaikka tämän paikan ja menemme nukkumaan. Noin. Meditation skill increases. You have slept for 9 hours. You are refreshed. You wake up feeling good. Your potential increases. Potentiaali vaikuttaa siihen, kuinka nopeasti sä saat skill gainia tässä pelissä. Esim. Jokaisen taidon loppupuolella on prosenttimäärä ja sen tarkoittaa sitä, että minkälaisen bonuksen sä saat sinne. Mutta käykäämme uudestaan kaupassa. Meillä on asiat vieläkin kesken. Mä oon nukkumassa. Mitäs nyt? Niin näin. Me katsotaan, että meillä olisi 2 tonnia nyt. Magic Locomotive. Se on uusi juttu mulle. Tiedän mitä se tekee. Olis mun aseista puutetta. Ai. Nyt meillä on kasvanut sormikin. Sais sormuksen kätä. Mainio. Katana ehkä ois ihan jees nyt vielä. Mutta kyllästä armoria voisi miettiä. Se ei näyttänyt mitään olevan, mutta ylipäin. Täällä on armoreita. Pearl breastplate. Se olisi ihan hyvät statsikkoja. Sen voisi kyllä ottaa. Miksi ei? Noin. Ja sitten, no katsotaas vielä tuolta tehtävä. Mennään smettikkään taas. Thank you.
talteen. Tällä kertaa lukkokorvi. Aio. Nyt on vielä frenzy käynnissä, joka näkyy tuolla. Tuolla noin. Kun tuo on päällä, niin tulee vaarallisempia vihollisia kimppuun. Mutta heidän pitäisi kans antaa vähän parempia palkkioita. Takaisin. Uusi tehtävä suoritettu. Pelissä on kans tämmönen areenamekaniikka, jossa voi mennä areenaa tappelee. Kokeillaan nyt vaikka tuommoista. Tuommoinen kobolli vastaan. Josta mulla ei ole hyvää aavistusta ja me ollaan overweight. Ei oo kamalan hyvä juttu nyt. Ei todellakaan. Mutta joo. Jos nämä saa tapettua, niin sitten siitä saa vähän kaikenlaista juttua. Esim. Jenikolikoita, joita voi käyttää pelikoneeseen. Tommosia. Mutta koska nyt tuli vähän turpaan, niin ei tällä kertaa. Jos tuli mieleen, että vois vähän myydä tavaraa. Sehän on kertynyt vaikka minkälaista. Tuota me ei vielä. Tai no. Tuota me ei tarvita. Mitään aseet meillä ei oo, tai tuliaseita. Glocki pois. Saatinko se gloves? Ei saa. On toi varmaan paras vaihtoehto tällä hetkellä. Mutta lisää pitäis vielä saada. Pois sieltä myydäs noi tommoset. Nyt sai johonkin resepteihin käytettyä, mutta meillä ei ole vielä tarvikkeita semmosia. Nää voi laittaa museoon nää figuriinit, mutta meillä ei museoja ole, niin myydään. Noita saa aina aika helpolta. Tämän mä voisin oikeastaan kiikuttaa tonne taloon, niin meidän toi taloreitingi nousee, niin me saadaan enemmän palkkaa joka kuukausi. Nyt tuoikin tosta. Eikä tossa enää mitään. Meillä on Vine Burden. Meidän kantokapasiteetti ei niin kamalan korkea ole. 60 kiveä. Karhu, käy kimppuun. Hyökkä, hyökkä. Noin. Lähti jonnekin samoilleen, mikäs siellä on edessäpäin. En nähty mitkä ole, mutta rahaa silloin. Etänä hengiltä noin. Perhänä parakappeliin kaikki massit muuta. Toi on. Aloittelijana hautumaan. Tää ei näytä hyvältä. Pakoon.
minkäänlaista syötävää. Otetaan nyt toi apinatti tosta ja sitten noin mun pitää kyllä tipautella kadulle ihan. Ei saisi roskata. No minä ai niin, meidän palkkakirstu on täällä. Hän saa joka kuukausi vähän kaikenlaista kamaa sillä. Skill-tikettejä. Joita voi käyttää niin kuin platinakolikoitten sijasena, jos sä jonkinlaisia taitoja tuossa haluat nappailla. Ja bronze-coinit. Niistä mä en tällä hetkellä muista, mitä ne teki. Ananas-sherbetti. Ja olikin kyllä nälkä. Pistetään kita. You enjoy showing your body. Karisma on tullut. Ei paha. Meillä on jonkinlainen parasiitti meidän kropassa. Something sucks your blood. Saattaa olla jostakin esineestä, mikä meillä on tossa mukana. Joten vois kyllä oikeastaan kysästä tätä vähän. No mikään ei tän olla kirottu, mutta meillä on nyt joku. Pitäisköhän meillä kolikot ihan, se ei vielä, 4 klattaria meillä olis tossa, mutta niitä ei voi käyttää vielä. Enkä mä nyt vittu taitoja kehittääkö vielä, lisää sitä uusia. Karhu ryhty syömään niitä. Bon appetit. Harvest time has come. Harvestit vaatis periaatteessa ton farmaustaidon, mitä meillä ei oo tällä hetkellä, jotta se voisi tehdä tehokkaasti. Ja lisäksi kaikenlaiset cropsit vaatii niin paljon tilaa, että tulisi nopeasti overweight ja sitten se paino murskaisi meidät hengi. Ei. Vois myydä vielä enemmän tavaraa. Olisi kreittiä, mutta ei, kun meillä oli tää Pearl breastplate. Se päälle. Mä oon laitettu sitä päälle. Mitä pana pois. Tos mä oon Berlin. Roskiveä. Mä pitäis saada identifoitua. Joku niistä tietää mitään. Tätä pidetään kyydissä vielä toistaiseksi. Kans sitä sä vähän ajatellut, että mitähän kaikkea pelejä sitä vois pelailla, että jos on ehdotuksia, niin pistäkää kommenttia vaikka. Oon ajatellut kyllä tota niinku Rimworldia koittaa tossa. Mahdollisesti pistäneen kuvanneks, mutta katsotaan nyt. Tekisi mielenkiintoinen uudelleita. Ostaa vähän. Sitten käydään kokkaamassa. Noi. Meillä on vieläkin nämä tuolla.
pitää heittää menee. Plus Udonia ja Salaatti vastaan. Become dexterous. Begin to feel good when being hit hard. Yritetään Constitution, joo. Siihen saatiin bonuksia. Innkeepereille kannattaa mennä, kun tulee eetterimyrsky. Muuten tulee mutaatioita. Mutta me ollaan mutantteja, joten... Ai niin, bronssikoineilla sai special dishejä mukaan. Joo, sillä oli semmoinen vaikutus, että nopeuttaa hetkellisesti tota statsien kasvua tai attribuuttien kasvua. Semmoinen. Katsotaan taas lisää questeja. Viimein saatais tää Verniksen metsä tuolta siivottua hyvään kuntoon. Noin. Oi. Spider näyttää aika pahalla. Oi. Hei, karhu. Tees nyt jotain. Please. Ennen kuin se murhaa mut. Karhu. Auta. Noin. Hyvä karhu. Hyvä. Saat taputuksen. Puhutaan. En mä nyt rupea menemään sun kanssa naimisiin, karhu. Jättää nyt välistä semmonen. No en nyt ainakaan kanalle rupee kuolemaan. Mene pois. Noin. 4 vihua jäljellä. Ensimmäinen. Toinen, kolmas, viimeinen, noin. Se saatiin siivottu. Viimeinkin. Skaitti sieltä. Platina koini. Joo, tossa on tommonen mulkeroi. Joka kyllä teurastaa sut, jos sä tohon pianoon koske. Niin kuin tälläin näin. No, en mä osaa edes soittaa sitä. Eipä siinä mitään. Mutta nyt meillä pitäisi olla tarpeeksi. Piipiitä. Ostaa taito. Hyvä vois olla vaikka. Täällä on niin kamala hyviä oppia. Ehkä kalastus mahdollisesti. Käytetään skiltiket. Siinä. Nyt me osataan kalastaa. Oliskohan teillä myynnissä noita vapoja ollenkaan? Siinä on pari, mutta en mä niitä saa vielä otettua. Kaikenlaisia houkuttimia teillä on. Ei ole ongelmaa. On vähän paha. Täällä on tämmönen kiva kellari, jonka alapuolella on, tai kellarissa on. Varkaita. Joka liittyy aikaisempaan tehtävään, mikä saatiin. Tämä on
iso honsu. Toivon mukaan karhu voisi vähän auttaa siinä, jota hän ei tule tekemään. Kokeillaan nyt vaikka tuota taitoa uudestaan. Kerran vielä. Toimi. No, se meni hemmetin. Mutta onneksi kuoleman rangaistusta ei tule ennen kuin pääsee kymppitasoon. Nyt on ihan jees. Koska tämä menee niin hemmetin hyvin tällä hetkellä. Joo. Mutta jatkoon. Sitten vois oikeastaan kävästä morjestamassa vähän varkaita. Aha, ei koskaan saa mua hengiltä. Ehkä varpuori pakoon. Tai sitten ne. Aivan mainio. Mikä mun verta imee? Sen mä haluaisin tietää. Ja taas. Hyvinhän tää menee. Hyvin menee. Jos vielä kerran koittaisi. Jos nälkä. Mä haluan tiputtaa noita vanhoja roskia vähän pois. Mutta en ehkä tällä hetkellä. Jättäkää nyt rauhaan, hei. Ei mulla ole edes mitään kauhean jänniä. Muuta kuin jotain Traveler Woodia. Ja nyt tommosta. Kaatellaan randomista tossa. Kokataan nyt korkan ekkosta. Kaikenlaista homeista paskaa. Noin. Toivottavasti maistuu. Noin. Kirkko on tossa vielä yksi. Noin. Hyvää ruokahalu. Lattani mukana. Jos täällä on ringejä muuten. Tuommoinen ringfingeri jo matkaan. No, pari voisi voida Traveler Foodia ottaa. Ne on sitä hyviä, että ne ei mene koskaan vanhaksi. Mitäs tehtäviä täällä olisi täällä? Harvestain. Simple shelf. Pitäis kiikuttaa simple shelfi tuonne palmiaan. Tiedän missä se on. Mennääs matkalla. Eikä tullut varkaita, se oli hyvä. Mässyä naamaa. Alkaa jano. Joo, ei mieltä enää janotakaan jostain syystä. Se on hyvä. Sitten vois ottaa tuon karhun mukaan matkaan. Nällä karhun.
Katsotaas. Mikäs teillä olisi? Ei nyt mitään kauhean ihmeellistä. Kelles meidän kiiuttaa toi? Onkasta Citizen. Tiedättekö missä se olisi? Kyllä pohjoiseen mennyt. Ah. Sulla näkyy semmonen tötsä päässä, että... Tää on hautamaton. Ei jää hyvästi. Questejä, eli Roar of Micah. Sen pitäisi olla oikeastaan aika helppo saada. Samalle Urkakselle me juteltiin justiinsa. Mitäs sä haluisit tosta? No, otan vaikka toi hattu tosta. Vaihdossa. Takas hälle. Katsotaan palkkia tulee. Joku täällä jättelee vaan kaikenlaisia kamoja tonne. Ei vartioiduksi lattialla. Tehtäviä teillä olisi täällä. Field creatures in a forest. Okei. Okay. Anteeksi. Alkaakin nukuttaa, joten eikös mennä linnaan ja... What do I do about this? You, over there. You couldn't have gotten here a moment too soon. Yowen is in great danger of being destroyed by the Minotaur Legion. The mayor of Yowen is a close friend of mine, and I don't want to leave him out in the cold. I want to send a detachment to reinforce him, but I can't. The current political climate in Pawnia is too volatile, and the troops must remain in the castle. That's why I'm asking an adventurer like you. Will you attack the Minotaur's camp for me? I will reward you handsomely if you do this. Joo, totta kai. Meitä mennään. Minotaur tappaa. Joo, ho. Totta kai. Tai tällä... Ei tällä kertaa ehkä. Tuntuu, että meillä ei mahdollisesti ole vielä semmoseen minkäänlaisia tappovälineitä. Mutta lähdetään nukkuun ja kiitoksia seuraajille ja katsojille. Me näemme tässä ensi kerralla. Heipä hei.